Hello, hello. Täältä aloitellaan. Odotetaan muutama minuutti. Sitten kun mä löydän vielä itekin tuolta tuosta. Kuuluuko sieltä? Tai kuuluuko mun ääni? Jos siellä joku jo on linjoilla. Hei hei. Kuuluuko hyvin? Hetki odotellaan vielä, että päästään sinne 5. Mulla on vielä muutama minuutti aikaa siihen. Pitäisikö mä laittaa toi puhelin valmiiksi tänne laturiin kiinni, ettei käy sitten niin, että loppuukin akku kesken kaiken. Sitähän me emme halua. Kuuluu, hyvä, hyvä. Loistavaa. Mites siellä on torstai-päivä mennyt? No joo, se oli sitten tämä huhtikuun hommeli meillä seuraavana tässä vuorossa. Katsotaan, mitä me saadaan siihen aikaiseksi. Mä ajattelin käyttää tällä kertaa vähän näitä, kun mulla on näitä tissuja papereita täällä. Mä ajattelin laittaa tuonne pohjalle. On Dinavantlia ja sitten on tätä Timpan omaa. Niitä ajattelin nyt käyttää. Moi vaan, tervetuloa. Minä taas täällä häsläämässä. Katsotaan, mitä saamme aikaiseksi. Kertokaa nyt vähän, mitä teidän torstaihin kuuluu. Mitä olette puuhaillut ja mitä vielä tänään aiotte puuhailla ehkä. No, minkä mä roskan, kuulkaa tuonne saa. Hei hei Suski. Tuonne.
Tänään lupasin tässä käyttää myös embossausta yhtenä vaiheena. Sitä oli toivottu. Niin sitä myös sitten sisältää tämä minun hommani tässä jossain kohtaa. Katsotaan missä. Laitetaan nyt ensin nämä tissuepaperit tonne pohjalle. Mä en tiedä, onko täällä joku muukin nimi kuin tissuepaperi, mutta se nyt on tissuepaperia sillä siisti. Heidi askartelee loppuillan. Hyvä, se on aina hyvä. Mä ajattelin, että mä vielä sitten loppuillasta mun kalenteria vähän teen eteenpäin. Tuossa aikaisemmin päivällä tein vähän tekoja. Ja nyt ajattelin, että jos mä sitten tekisin kalenteria pitkästä aikaa, kun siinä alkaa jo pikkuhiljaa valmiit päivät niin sanotusti loppua. Suskileikan lippulappusia ja folderia DTL:ssä. No ne. Hyvä, hyvä. Näitä tänne. Sekasin sikisin. Suomi-folderille. Jaha, no niin. Kati on vaan ollut. No sekin on ihan oikein. Silloin jos väsyttää, niin silloin vain ollaan. Se on ihan fine. Ei aina tarvitse tehdä jotain. Joskus se on parasta vaan ihan olla ja tekee hyvää. Se on aivan mun mielestä aliarvostettua toi ihan vaan oleminen, kun jotenkin tuntuu, että nykypäivänä pitäisi niin hirveästi koko ajan saada kaikkea tehtyä ja olla tuottoisa. Ja mun mielestä se on kivaa, että välillä voi vaan ihan olla. Tuntuu kylläkin. No, se on nyt siinä. Saa siveliiliota siellä. Tuo pois. Mun pitäisi vähän saada tuohon väriä. Oranssia ja tommosta. Mä voisin laittaa noita suihkeita, mutta en nyt lähde sitä tekemään, kun tässä on motpotkea. Kun siitä tulee semmoinen vähän muovimainen pinta, niin se ei aina kuivu kauhean kunnolla. Niin mä ajattelin, että mä koitan tehdä noilla vesivärikynillä ja
Tai, niin. Näitä pisteysrajoneilla mä koitan saada tuohon väriä tällä kertaa ja vettä. Haluan nyt, jos se kuivuisi paremmin, että siihen ei jää niitä märkiä kohtia, koska mulla on niin kun monissa paikoissa, kun on tehnyt, että siellä on ollut modpotkea, niin ne ei olekaan sitä, no mulla ei tässä nyt ole, olisikohan se ollut siellä toisessa artikkelissa. No kuitenkin niin välillä käynyt niin, että jää märkiä kohtia ja se ei sitten niin kuin millään taho kuivua sinne kunnolla. Ja mä en halua, että siinä käy niin. Sitten ne tarttuu yleensä sivut kiinni ja jne. Ei Nelli. No niin, Karolun kanssa tekoilu. Hyvä. Mun pitäisi Karolle kohta lähettää tekopostiakin. Mä oon sitä yrittänyt tuossa kasata pikkuhiljaa. Swappia tulolla. Varmaan ensi viikolla saa liikenteeseen Karolle swappipostia. Lauantaina pidän vielä yhden liven 3 ja silloin olisi tarkoitus tehdä sitä huutoaskartelua, eli te saatte sitten silloin kertoa mitä mä teen. Ja huomiselle tulee haaste ja siinä mä annan teille vaihtoehtoja mistä valita. Että siellä tulee, katsotaan ne montako kohtaa ja jokaisessa on 2 vaihtoehtoa ja toisen niistä poimitte. Katsotaan mitä saatte sitten niistä aikaiseksi. Ja siinäkin arvotaan sitten pieni hattimeili. Ja tänään vein myös sen haastekuoren postiin. Katsotaan minkälaista siitä sitten tulee aikaiseksi. Sitä mä odotan innolla, että näen mitä siitä on, minkälaista luomusta siitä on saatu aikaan. Joo, se on Kati totta se, että se 365 on nyt ilmeisesti lopetettu. Mulla oli se kans kerran, mutta mä en siihen sitten niin paljon ihastunut, että mä olisin sen kanssa jatkanut. Mä oon nyt 3. vuotta meen Wonderlandilla. Mä oon tykästynyt siihen. Mulla on se A5-kokoinen Wonderland ja mä tykkään siitä tosi kovaa. Se niin kun sopii mun tarpeisiin tosi hyvin. Enkä oo ihan heti kyllä vaihtamassakaan. Se on niin jotenkin mua. Mulla oli Hoponitsia ja sitten just sitä projektia ja sit mulla on ollut pienempääkin hopo, se oli se Viiksi hoposta ja olipas mulla sitten vielä jotain muuta. Niin ja sitten mä pujokalenteriakin tein jossain vaiheessa. Mutta tässä Wonderlandissa, siitä mä oon kyllä tykännyt tosi paljon, enkä ole nyt luopumassa. Kyllä se on mun kalenterin rauhan tuonut. Sitten väriä. Otan tuolta näitä. Noin. Sitten mä otan, onko mulla oikein sellaista pinkkiä täällä. Voisin laittaa se on vähän tämmönen hohtopinkki. Olisi jos toikin, kumpaakohan mä laittaisin. Mä laitan tätä hohtopinkkiä. Ja sitten sinertävää liila, mikähän tuo nyt on sitten. Mä oon ihan saatarin surkea värien kanssa sitten, että jos mä katson värin päin puolta, niin se sitten on niin. Ei voi minkään. Siinä olisi vähän jotakin tämmöstä ehkä tumman ruskeaa. Tää on liian
Toi saa nyt luvan kello. Näillä nyt mennään. Näillä mennään. No Mia, sama. Joo. Mä silloin kun se tuli se Wonderland, niin kun, tai ekan kerran näin siitä, en mä tiedä onko se tullut silloin, mutta silloin kun mä näin siitä ekan kerran tuolla Mikket Mimmissä, kun se tuli niille myyntiin, mä otin sen silloin. Sitten mä otin välissä ton hopon ja totesin, että ei se toimi enää mulla Wonderlandin jälkeen, vaikka hoposta tykkäsin kyllä, mutta että se ei silti ollut sama. Ja nyt on sitten tosiaan ollut tuon Wonderlandin kanssa takaisin. Ja tilasin taas sen nyt ennakkomyynnissä. Se on niin kuin, se vaan on se mun juttu, joka toimii. Miksi vaihtaa, jos kerran toimii? Voi, mä näyttää. Odota kuule pieni hetki, mä käyn hakemassa sen Wonderlandin tuosta. Tässä on Wonderlandi. Mulla oli tänä vuonna tämmönen vaalea, nyt ensi vuonna tulee sitten toi liila. Ja siinä on niin kuin, täällä on niin kuin trackerit. Täällä alussa mä en käytä trackereita, nämä on tyhjiä. Mä yleensä nämä koristelen jollain. Useimmiten mulla on näihin liimattuna lasten taideteoksia. Mulla tuolla taas odottaa, että mä saan niitä liimata tänne. Ja laitan niihin päivämääriä. Sitten tulee kuukausinäkymä. Ja sitten alkaa niin kuin näin nämä päivät. Ja sitten täällä on aina niin kuin, sit kun kuukausi loppuu, niin tulee tää niin kuin kuukauden review ja seuraavan kuukauden overview, mikä on mun mielestä kivoja suunnittelun kannalta. Ja sitten tulee taas kuukausinäkymää ja sitten näin. Niin täällä on aina ennen, kuukausinäkymä on aina niin kuin ennen itse kuukautta. Että se ei ole niin kuin Hopolitsissa, että on kaikki kuukausinäkymät täällä alussa. Vaan on täällä väleissä, mikä mä tykkään siitä suunnittelusta. Ja sitten täällä on näitä, nämä päiväkirjasivut on sitten täällä lopussa, mitä on tehnyt. Ja täällä on myös mulla aina välillä näitä lasten juttuja, mitä teen. Ja samoja teen tonne alkuun, mikä on odottamassa. Mutta näistä mä tykkään joo. Täällä on niin kun, nämä on kaikki sitten näitä kalenterisivuja ja tosiaan täällä oli alussa on sitten niinku tää key index. Tässä on niinku edellinen vuosi, tämä vuosi ja 2 seuraavaa vuotta. Ja sitten tässä on niinku koko vuosisuunnitteluun. Ja sitten on tää tällä tavalla laitettu nää niinku näin, tää 4. vuosi hommeli. Ja muistiinpano ja sitten trackerit alkoi tosta. Semmoinen layoutti tässä. Mä tykkään. Oho, kato mä sotkein mitä. Ai, kiitos Nelli. No ei kaikki vaan on niin kuin kalenteri-ihmisiä Nelli välttämättä. Toisilla se tulee, mäkin luulin aina, että mä en saa sinne tehtyä, mutta jotenkin sitten se kuitenkin lähti siitä. Mutta siis kaikki ihmiset vaan ei ole kalenteri-ihmisiä, se on niin kuin ihan fakta. Että vaikka se olisi minkälainen se kalenteri, niin jos ei sinne tule tehtyä, niin sinne ei sitten tule tehtyä. Ei se väkisin lähde. Eikä siinä ole mitään väärää, ei aina kaikkien tarvitse ollakaan kalenteri-ihmisiä. Mulla tämä harrastus niin kuin lähti tuosta kalenterista periaatteessa, että mä rupesin ensin vaan tuunaamaan kalenteria, josta mä sitten pikkuhiljaa laajensin tämän homman vähän kaikkeen mahdolliseen. Niin. Itellä kävi siinä sillä tavalla.
Eikö kuule Kati? Mä en tiedä missä Kati sä asut, että jos sä asut jossakin tuolla pääkaupunkiseudulla, jos sä pääsisit pläräämään sinne ihan kaupalle sitä niin kuin itse oikein tutustumaan. Jos mahdollista. Mulla on nyt ihan vahva fiilis, että mä unohdin jonkun värin tuolta laittaa, mutta ei kai se haittaa. Mennään noilla jollakin. Se oli tää, mitä mä unohdin tänne näköjään laittaa. Pannaan se tuonne vähän sinne tänne. Sitten suihkia vähän vodaa. No joo, se on kyllä totta, että jos on niin kuin joku oikeasti lemppari, niin ei sitä kyllä niin kuin ihan äkkisellään mieltä muuta. Ihan niin kuin mullakin tuon Wonderlandin kanssa, en mä niin kuin ole valmis sitä päästään irti. En mä tiedä, mitä mä sitten teen, jos siitä niin kuin valmistus loppuu, tai ei siinä varmaan valmistus loppu, mutta jos käy niin, että sitä ei saakaan tänne enää, niin sitten mä vasta oonkin ongelmissa. Voihan sitä tietysti sitten hopoon palata takaisin tai jotain, mutta kun se ei ole niin toimiva mulle se layoutti, niin sitä ei tule sitten ihan niin, sen käyttäminen jää sitten jotenkin vähemmälle, koska se ei ole niin jotenkin luontaista sit itselle sen täyttäminen, kun se ei ole omassa päässä niin sanotusti loogisessa järjestyksessä. Se kyllä vaan on niin, että kun johonkin jää jumiin, niin siihen sitten jää jumiin. Mä luulen, että se on meillä kaikilla jollain tavalla visuaalisille ihmisille niin vähän sama homma, että se pitää olla se joku tietty, mikä miellyttää, niin se sitten on se tietty, joka miellyttää. Sitten on vähän hankala päästä sitten. Katsotaan, mitä tästä tulee. Vähän saa sekoittaa noita värejä tuolta. Tuolta. Oon mä kokeillut levittää kessoillakin noita crayonsseja. Viimeksi kun Sari piti liveä paperimaailman kevätleirillä, niin siellä tehtiin justiin kessolla, levitettiin tota crayonsseja ja se meni kyllä tosi kivasti. Se oli ihan jees, mutta nyt mä en tähän halunnut sitä, kun mä halusin jättää kuitenkin nämä värit vähän kirkkaammiksi. Joo, olisin voinut käyttää tietysti kirkasta kessoakin. Mutta niin, mä tein nyt näin. Mulla on silloin, missähän se nyt on se. Mä en uskalla kääntää, kun tuolla on muuten värit tuossa seuraavaskin kuvassa. Mut joo, siinä Sarilias. Silloin tein kessolla tuota crayonsien levitystä. Se toimii kyllä kans tosi hyvin ja sillä saa kivaa efektiä siihen työhön. Oliko kellertävät sivut? On nää vissiin kellertävämmät kuin aikaisemmin. En mä ole pannut kun ei, niin ne on tarkkaan merkille. Mutta eikö se tänä vuonna siihen vaihdettu taas paperi? Luinko mä ihan oikein? Ja oli siinä nyt tänä vuonna tuossa Wonderlandissa oli muutenkin vissiin vähän jotakin ongelmaa, mitä mä nyt tuolla kansainvälisillä sivuilla luin, että siellä oli ollut vähän jotakin. Ei ollut ihan tyytyväisiä layouttiin kaikilta osin. Ilmeisesti oli viivoja vähän eri kohdissa, että kohdistus ei ollut toiminut ja mitä siinä nyt oli ollut sitten. Ja vähän baby wipesilla näin, kun mä haluan vähän tällä.
riputellaan ja sitten teen noita isompia numeroita tonne. Sillä. Mikä tää on? Empussio. Mä teen niinku semmosia, ne erottuu semmoset isot numerot tuolta sitten. Ja pitäisikö niinku ensin noin valkoiset riipulat. Ja mä teen ne kuitenkin sitten kynällä, mä en teekään niitä leimaamalla, koska se leima ei oo ihan niin peittävä mun mielestä, että se näkyisi riittävästi. Mä luulen, että teen tuolla poskakynällä noi valkoiset ympyrät. Täällä oli tämmösiä valkoisia ympyröitä, niin mä teen ne varmaan poskakynällä sitten. Noin. Olisiko se tarpeeksi kiva? On. Sotketaan kaikkia sivuja täältä. Sitten mä tarvin ne isot. No joo, eri ja samalla lailla Sari niin ottamana mä tein sitä kanssa, joo. Niin joo, Mia. Joo, no näin mä ajattelin, että mä näin mun mielestä jonkun jutun, että se paperi vaihdettiin takas samaa. Hei Tarja. Tuolla ei ollut mitä mun numeroita. Sitten toisessa. Tuolta löytyy numerot. Nyt mä vielä saan nää täältä niin, että kaikki ei perähdä. No. Tuolta. Voi että mä sain kuulkaa äitiltäni ompelukoneen. Mä olen siitä aivan innoissani, koska nyt mä pääsen kokeilemaan askartelutöitten, junkkisten ynnä muiden ompelua. Katsotaan kuinka mun käy. Voi olla, että mä nakkaan sen ensi viikolla seinään ton ompelukoneen, koska mulla on niiden kanssa viharakkaussuhde. We will see. Ja sit mä löysin tuohon kirjoituskoneeseen mustennauhaa. Niin mä saan ruveta sillä tekemään tekstejä. Se on kiva. Nyt katsotaan kuinka meidän käy. Laitan tuohon. Mä vielä muistan sitten, mihinkä kohti mä oon näitä laittanut niin, että mä tiedän, mihinkä mä paan jauhettakin, niin olisi ihan jees. Ei tää nyt Nelli lähde Halloweenin puolelle. Ei tää nyt ei lähde, kato, kun pitää vähän pysyä tossa teemassa. Joo, no voishan se tietysti. Mä just tein kesäkuun Halloween teemaa kokonaan, niin mä pidän nyt taukoa ja kohta se jatkuu taas. Sitten Halloween teema muutenkin, niin katsotaan, osuisinko mä oikeisiin paikkoihin tämän kanssa. Hope so. Ainakin jotakuinkin. Toivon, että
ainakin lähellä niin kuin oikeissa paikoissa tämän hommelin kanssa. Sitten tarvin paperin tonne, missä mä voin kaataa sitten noin, että mä saan nettakasen purkkiin. Tuosta hetkeksi. Sitten kaataan noin. No, sori, mulla tulee sormet sinne kaikki eteen. Ui! Noin. Sori, mä sinne sählään, kuulkaa ruutuun. Piti nostaa niin korkealle. Sitten jos mä saisin suurin piirtein nämä purkkinää tästä. Katsotaan. Sitten lähdetään sulattaa. No joo, aina voi kysästä kyllä. Ehdottomasti. Riippupallo tuu. Niin joo. Niin, aivan. No siinä on hyvä lötköttää, pötköttää. No, meinaako se tuolla suhteen olla? Sulkohan ei ole kaikki kunnolla. Ettei ne tarttuisi. Ui, oho, katso. Kannatti tökätä sormensa siihen, jos on kiinni mun sormen. Mut joo, ne suli kaikki siihen. Nyt mä vähän kuulkaa imuroida tuosta, kun mä vetelin noita jauheita tuonne joka paikkaan. Ennen kuin puhallan kaikki päälle. No. Se oli semmoinen. Voisin tehdä kyllä sekä mustia että valkoisia pylpyröitä. Tähän jäi tosi kivasti enemmän niin tämmöistä rouhetta. Tykkään, kun siitä tuli enemmän tommonen. Voisi sanoa noihin muihinkin. Ja tulikohan mulle vaan vähän leimamustetta niin paljon vähemmän sitten niihin, että ei jäänyt noita rakeita niin paljon kiinni. Ehkä. Mutta näillä mennään. Sitten poskaa. Musta. Ja where is my white? Tuo on se paksu valkoinen. Täällähän se. Sitten tuonne.
pylpyrät ja sitten mustat pylpyrät. Noin. Sitten. Sitten meidän pitäisi löytää siihen se focal point. Mulla olisi tuolla varmaan noita jotakin vanhoja kirjoja. Mistä voisi otella kuvan. Eri asia, löydänkö mä ne, mihinkä mä oon millä laittanut. Täällä oli joku tämmönen. Me otetaan kyllä tästä heti tää mies. Joo. Siitä tulee meidän focal pointti. Joo, eikö ole Sirpa toi, kuule kätevä toi pöytä. Mä näin silloin tarun jossain livessä, tommosen pöytäimurin jokunen vuosi takaperi. Ja minä heti lähdin etsimään tuommoista pöytäimuria itsellenikin. Se on ollut kyllä tosi näppärä, kun tulee tuommoista pientä sälää, niin vetästä. Ja samaten kun kissa käy tässä vähän väliä pyörähtämässä, niin näppärä vähän noita karvoja tuosta putsailla. Leikata tuo ukkeli tuosta irti. Ja sitten mitäs löytää, mulla olisi sille mitä katsoa tuolta jutusta, että mulla olisi varmaan semmoista joku lasit ja hattu päähän. Tolla nyt oli näin, että on silmät peitetty, mutta me niin haluan tehdä. Nyt täytyy Sirpa sanoa, että en ole ihan varma, että olisiko ollut kuule Amazonista, mistä löysin. Mä vähän muistelisin näin. Mutta en nyt mene varmaksi sanomaan. Vai olisiko voinut olla joku cdon.com tai joku tommonen. En tosiaan osaa nyt ihan varmaksi sanoa, kun siitä nyt on muutama vuosi, niin en muista. Tosta pitää nyt leikkaa, koska tossa on tommonen, niin mä leikkaan ton käden tosta poikki ja liivaan sen sitten tonne niin, että se ei haittaa. Jos mä laitan sen kato tolleen, niin sit se on siinä. Joo, jes. Sitten nyt kattoo tuolta. Sinne vähän jotain. Hauskaa asustetta. Mulla on täällä muutama printti. Älkää kattoko. Mulla ei ole mitään riippuvuutta.
Halloween. Syksyjuttuja. Merihommelia. Missä se on mun se, mitä mä etsin? Synttäri. Kosta. Tuosta voisi ottaa yhden haton ja sitten voisi olla niitä lisää. Mä haluaisin semmoiset hauskat lasit sille tuolta. Jos mä vaan löydän, missä se on. Mä tiedän, että täällä on. Jossain. Tässähän tämä meidän joka iltapäivä meneekin, kun mä etsin sitä yhtä. Tuolta se löytyy. Tuosta. Mä oon tommoset sillä. Leikata. Ja niille, jotka ei varmaan kaikki ollut silloin, kun mä sanoin, että lauantaina, ja mä laitan kyllä vielä ryhmään erikseen, että lauantaina kello 15 pidän liven ja silloin on tiedossa huutoaskartelua, eli te päätätte mitä minä teen. Te annatte minulle vaihtoehdot ja minä sitten niiden mukaan parhaani mukaan yritän tehdä. Ja sitten huomiselle on luvassa myös haaste, jossa on muutamia vaihtoehtoja, joista valita, mitä käytätte työssänne. Ja siitä kanssa sitten pieni happy mail-arvonta siihen osallistuneille. Ja sunnuntai on sitten ihan tarkoitettu vaan, että mä teen julkaisun sitten, mihinkä saatte plussat ja miinukset laittaa, kehitettävät jutut, että sen sellaista. Näin mä oon vähän miettinyt. Nyt laittaa pois tuosta edestä. Ui. Nämä pois tästä. Mä leimaan tän nyt ensin tuohon kiinni. Huomenna lähdössä vähän reissuun käymään Kokkolassa. Siellä ajattelin käydä katsoa Ismo Alankoa. Kaverilla sinne liput.
noin ikään. Ehkä voin reunoja vähän töpsytä, mutta en tiedä. Ehkä mä vedän sitten vielä nahkakynällä tuosta ympäriltä, tummennan noita luulen vähän. No. Tuo pois tosta. Tää on aina vähän kaaosta tää askartelu. Uskon, että tiedätte mistä puhun. Kaikki pitää vetää. No joo, Tuija, kyllä. Kyllä, Nelli. Se on ihan kivaa välillä kyllä. Mä tosi harvoin käyn, koska mulle niinku tommoset yleisötapahtumat niin sanotusti on aina vähän jotenkin ahdistavia. Mä en tykkää, että jos on tungosta ja se niin joka paikkaan pitää jonottaa ja joka paikassa on tungosta, niin se ei ole ihan mua varten, mutta joskus sitä kuitenkin sitten haluaa käydä ja sit sitä sietää niin kuin silloin tällöin niin sanotusti. Ei liian usein ei voi käydä. Mä olen hyvin vahvasti introvertti ihminen. Mä voin kyllä mennä niin kuin ihan päiviäkin kotona tapaamatta yhtään ihmisiä. Se ei ole mulle, se tuntuu olevan muille ihmisille suurempi ongelma kuin mulle itselle, mutta se on tietysti semmoisten ihmisten, jotka ei ole semmosia, niin on hankala käsittää, että joku ei niin kuin tarvitse niin paljon ihmisiä hälinää ympärille. Justiin mun serkullekin, joka ne on tottunut siihen, että kun ovat maalla ikänsä asuneet, että mennään niin kuin vain ovesta sisälle ilman mitään, että ilmoitetaan, että tullaan kylään ja näin päin pois. Ja mä oon sitten sille sanonut, että kuule anteeksi, mutta mun kohdalla se ei oikein toimi, että mä enemmänkin ahdistun siitä, jos yhtäkkiä ollaan oven takana. Että jos mä en tiedä, että joku on tulossa, niin kyllä se on ymmärtänyt. Sitten sieltä on hyvä, kun sanoit, että ei hän ole hoksannut ottaa huomioonkaan, että joku voisi ajatella niin. Se on, mikä on toiselle normaalia, niin se ei välttämättä aina ole toiselle normaalia. Pitää sillä lailla vähän katsoa, miettiä, ottaa huomioon. Eikä silleen, se on hänelle, että en mäkään sitä niin mitenkään pahana ole pitänyt, että hän on niin tehnyt. Ai jaa, sulla on Nelli tolleen. Joo, kyllä Kati, juurikin näin. Pitää sitten leikata noin ylijääneet tuolta reunoista pois, mutta mä teen sen sitten vasta ihan niin kuin viimeisessä vaiheessa. Mä en nyt vielä.
Mä en nyt ole varma, pitäisikö tähän laittaa roiskeita vai ei. Yleensä mä laitan aina roiskeita, yleensä aina tarvii roiskeita, mutta nyt mä en ole ihan varma, että pitäisikö mun laittaa vai ei. Ja jos mä laitan, niin minkä värisiä. Katsotaan, osunko mä tänne. Nyt testataan, kuinka hyvä sihti mulla on. Oi! Vähän meni pöydällä, mutta onneksi ei haittaa. Tosu se tonnekin kuitenkin. Paperia. Oi kiitos Nelli. Ja Tuijalla on kanssa sama homma, ettei niin viihdy tungoksissa. Hei Eija. Nyt vähän tälleen väriä tuosta liikuttaa. Tulee mustaa tai tummaksi nuo reunat, niin se erottuu vähän paremmin tuosta. No. Se on siinä. Ja sitten pitäisi laittaa siihen teksti, mutta mä mietin sitä roiskeita. Jos mä laitan roiskeita, niin minkähän värisiä roiskeita mä laittaisin. Tää on niin se. Nyt mulla on niinku mietinnän paikka. Nyt saatte sanoa mulle, että paanko roiskeita vai enkö paan roiskeita. Mä en osaa nyt päättää. Otan nyt noista ylimääräiset poistua. Sori, mulla on varmaan käsi tuossa edessä, kun mä täältä leikkelin tuolta. Nyt leikkaa sivuakin. No, antaa mennä. Tuosta pitää, tuosta reunasta. No. Hei, kertokaas ne. Laitanko mä roiskeita vai enkö mä laita? Mä en nyt osaa päättää. Jos mä laitan roiskeita, niin minkä värisiä roiskeita? Kertokaa mulle nyt, hyvät ihmiset. Mietin sillä aikaa Hei, toi on aivan loistava siihen. Printtasin kuulkaa ryhmästä kusiset kuotet ja täältä löytyy tähän aivan loistava kuote. Parempaa olekaan.
keskittyä leikkaamiseen, niin ettei ole puhuakaan. Sitten oli tuo jossain sitä mustaa kartonkia palaa. Olisiko justiin niin, että riittäisi tähän? Just kuulkaa, onko suunniteltu tuonne? Joo, roiskeita voisi laittaa, mutta mitä väriä? Mä en oikein tiedä, millä värillä mä laittaisin roiskeita. Olisiko ne sitten valkoisia roiskeita vai joku muu väri? Mikä olisi hyvä roiskeväri tähän? Kattokaa nyt, kuinka hyvä teksti kuule tähän. Tämä on aivan loistava kuote. Mulla harvoin on työtä, missä mulla ei olisi roiskeita, mutta mä en saa nyt päättää vaan väriä niille roiskeille. Jos mä laitan roiskeita, niin mä en saa päättää, minkä väristä mä laittaisin. Olisiko se perusvalkoinen vai joku muu? Et oo tosissaan. Siis ihan oikeesti. Nyt mä pyyhkäsin ja mä rikoin tuon. Oli fiksusti tehty. Sitten me kuule kirjoitetaan se ihan itse kynällä. Noin. Siinä on nyt kuule uusiksi koko kuote. Kannatti pyyhkiä mun kanssa. Keltaisia roiskeita, selvä. Asia on piivi. Noin. Sitten mä teen roiskeet. Tuolla keltaisella. Ei, toi ei ollut keltainen. Tuolla. Missä se on? Tuolla se oli. Sitten mun täytyy vähän suojausta tuohon. Ja tuohon.
Nyt on keltaiset roiskeet. Tuossa mä sotkin tuonne. Kylläpäs mä nyt osaan tänään tän sotkemis. Tiedättekö, että tänne tulee varmaan jotain keltaista sitten. No. Sitten vähän kuivataan roiskeita ja sitten uote paikallensa. Vielä leimata päivämäärää. Oi kun mua aivastuttaakin. Hurraa, se siinä. Monettako päivää me nyt eletään? 2-3. Ei kokki. Kuinka päin täällä on näin päin? Ei kunnolla. Tää nyt näy. Ei täällä vissiin missään ole semmoista kohtaa, että mä saisin niinku päivämäärän näkymään. Tuolla oli vähän. Se on nyt noin. No. Noin. Siitä tuli nyt kuulkaa tämmönen huhtikuun teemasta. Ja tosiaan lauantaina seuraavaa liveä kello 15. Ja silloin huutoaskartelua. Te päätätte, mitä mä teen. Katsotaan, mitä siitä tulee. Huomiselle on haaste, josta arvontana taas osallistujille pieni häppimeili. Ja sunnuntaina sitten otetaan palautteet vastaan viikosta. Jees. Ei muuta kuin heikun keikun.